Moikka Music Interview Cornerista tänen Bohomissa ja Korpi Klani bändin kanssa. Moikka Jonne. Terve. Moikka Tuomas. Moi moi. Se on tosi siisti, että teillä on aika. Joo, no, mukava, mutta onhan meillä aina aikaa sinulle. Ah, ihana. Ja se on tosi kodikas keskissä. Joo. Ja monet teidän kappaleita ovat nimetty vahvojen alkoholijuhmien mukaan, kuten vodka, tequila tai bier. Miksi? Me tykätään välillä juhlia ja juoda, mutta täytyy mainita, että meillä on myöskin itse asiassa suurin osa kappaleista on kaikesta muusta kuin alkoholista. Että, mutta ne on ehkä semmoisia, mitkä sitten sieltä vedetään esiin, mutta on se osa totuutta. Hyvä tietää. Kyllä. Juomisella on iso merkitys suomalaisessa kulttuurissa ja perinteessä, että me ollaan vähän semmoista juoppokansaa. Ah, ja nyt mä tiedän. Ja aiotteko koskaan tehdä laulu, joka on nimeltään Jalu? Pillu on mielessä ollut, että se siitä tekin. Onko se tarpeeksi lähellä? Me ollaan myös meillä on paljon lauluja pillusta. On joo, mutta esimerkiksi. Joo, mutta sillä, että kyllä täytyy yksi joskus jätä sellainen biisi ihan nimeltään Pillu. Lonkkaluut, sekin kertoo pillusta. Että kyllä pillu on oikeastaan ehkä kuitenkin tärkeämpi kuin se jallu. Ehkä jopa tärkeämpi kuin votka. Joo, koska ehkä sitä joutuu sitten sen takia sitä välillä juomaankin. Että Joo, hyvä tietää. Valitettavasti mä olen niin nössö, että mä en juo alkoholia. En minäkään. Totta kai. En minäkään. Eikö minä? Pillu on ikinä nähnyt. Se on ihana, että te olette tosi kilti. Joo, me ollaan kilttejä poikia. Joo, mä uskon tämän todella. Mäkin uskon. Hyvä. Ja Korpiklani, onko se totta? Korpiklani tarkoittaa jotain kuin metsän jengiä? Joo, se on niinku... Kyllä, nimenomaan. Ja onko totta, että kaikki bändin jäsenet asuivat mökeissä metsissä pitkän aikaa? Ei ole totta. Se on lähinnä siitä, että me ollaan kaikki vähän niin kuin maalaispoikia. Ainakin jollain tavalla. Okei. Korpi on vanhakantainen sana, joka tarkoittaa syvää metsää. Asumatonta metsää. Metsä, joka on niin kuin villiä metsää, missä ei ole asutusta ollenkaan. Ilman mökkejä. Ilman mökkejä, joo. Se on korpi. Aikaisemmin, Jonne, se olet harrastanut joikulaulaminen. Vieläkin kyllä. Ja miten kiehtoo sua joikulaulamisesta? Asuin Lapissa 5 vuotta ja sitä kautta tutustuin saamelaisiin ja siihen kulttuuriin. Ja ne opetti minut joikaamaan ja sitä kautta sitten. Ja tuommoinen asia, jonka kerran oppii, niin niin ei se ikinä sitten niinku kuole. Vähän niin kuin silleen, että jos olet oppinut kerran rakentamaan talon, niin kyllä sä nyt sitten osaat rakentaa niin kauan, kun sulla riittää voimia tehdä sitä. Että semmoinen tärkeä asia. Ja voitko ehkä antaa meille pienen joikulaulun näytä nyt? Ihana. Ihana. Ja sitten se on ilman sanoituksia. Joo, se fiilis on niin, mikä sitä ohjaa. Onko sinusta toi? Ja se on. Mulla on fiilis nyt myös. Onko tämä syy, miksi joikaisella Korpiklani-albumilla on myös instrumentaalikappaleita? Joo, no ehkä joo. Ne on myöskin sillä, että tietyllä tavalla tunteiden mukaan niin kuin tehtyjä maisemia. Mutta
ne on niin aina ollut tärkeä osa. Instrumentaalikappaleet. Mä luulen, että Korpiklääni on ainoa folkmetallibändi, joka käyttää haitaria ja viulua instrumenteina. Miksi? Niiden yhteissoundi on todella hyvä. Ja ehkä Tuomas osaa paremmin vastata tähän. Joo, siis okay. Suomessa on pitkä perinne haitari- ja viulumusiikille, että Suomessa ennen muinoin, kun oli tanssit, niin bändi tarkoitti haitaria ja viulua. Ja saattoi siinä joku joskus laulaa, mutta haitari ja viulu oli se oli se, millä tanssit saatiin aikaiseksi. Että se on paljon se, mistä meidän musiikin ilo tulee, se vanha tanhuperinne ja humppa ja polkka ja polska ja jenkka ja kaikki semmoinen ketkuttaminen. Ja mitkä bändit tai artistit inspiroivat teidän musiikin eniten? No se riippuu ihan keneltä meistä kysyy, että tietysti meille kansanmuusikoille, hanuristille ja viulistille, niin kansanmusiikki on hirmu tärkeetä. Ja sitten taas Jonnella Motorhead on aika kova sana ja Matson... Kansanmusiikki on ajaa mua. Mutta monesti se ei tule niinku mistään muusta inspiraatia, niinku esimerkiksi kappaleiden tekemiseen ei tule mistään muusta bändistä tai edes muusta musiikista, vaan saattaa tulla ihan muista asioista. Se vaan alkaa jotenkin, niin kuin, jos olet vaikka junassa, niin tulee rytmiä, sitä kautta rytmiin tulee melodia ja, tai ihan mistä tahansa. Ei niinkään mistään muusta bändistä tai musiikista silleen. Hurjan tärkeätähän on meillä sanotukset ja monet meidän lyriikoista tulee kansanrunoista, jotka on ollut vanhoja kansanlauluja ja myyttisistä kertomuksista ja siitä vanhan kansan maailman kuvasta. Ja se on valtava inspiroiva lähde, että sieltä löytyy, se on semmoinen aarrearkku, mistä löytää aina jotain uutta. Kielellisesti se on tärkeää, koska ne on lauluja, joita on laulettu satoja vuosia, niin ne istuu laulajan suuhun. Ne on kielellisesti hyvin pitkälle vietyjä lauluja. Että toisin kuin modernit tekstit, jotka ei välttämättä, ne ei ole muokkaantunut laulamalla, mutta kansanmusiikki on saanut muotonsa laulamalla. Teidän uusi levy Manala on tuolla on suomenkielin versio ja bonuslevy, jolla on melkein kaikki biisin englanniksi, englantikielinen versio. Ja miksi, mutta mä luulen yksi kappale tuolla ei ole englantiskieliä versio, vittu. Sumussa hämärän aamu. Joo, miksi? Koska se tehtiin ihan viimeisenä ja meillä itse asiassa loppu aika ja rahat. Me ollaan köyhiä suomalaisia. Niin, mutta... Se on varmi. Köyhenä on kivaa kumminkin, että ei ole huolia semmoisista turhista asioista. Miksi haluatko tehdä kaikki biisit englanniksi ja suomeksi? No se oli se englanninkielinen levy, se on bonuslevy, että se oli meille semmoinen mahdollisuus kokeilla. Mm-hmm. Kokeilla sitä ja myös se oli meidän englanninkieliselle yleisölle semmoinen testi, että avautuisiko ne suomenkieliset versiot heille eri tavalla, jos heillä olisi mahdollisuus joskus kuulla ne kielellä, minkä he ymmärtää. Mutta se oli valtavan iso työ, että ja haastava työ. Ja sitten se oli myös hienoa, että meillä oli mahdollisuus tehdä se, koska ei kovin monella bändillä ole mahdollista tehdä noin isoa kokeilua. Ja se oli niin kuin hienoa, että se tehtiin, mutta kyllä se varmaan jää viimeiseksi kerraksi, että suomenkielisenä bändi pysyy. Mutta toisaalta siellä on aina Korpiklaanin levyllä ollut siellä täällä englanninkielisiä kappaleita. Että ei se ole niin kuin semmoinen... Se ei ole meille niin iso kysymys se kielen vaihtaminen, että kielellä voi leikkiä niin kuin millä tahansa muullakin. Mitä? Ei mitään, se oli niin. Haluatko, ja kun kamera ei ole, kun kamera oli vielä kiinni, voitteko sanoa tämän kerran vielä tämä idiomaattinen asia voin ja leipän kanssa? Voita kahden puolen leipää, niin. Joo.
Minä olen voita. Minä olen voita. Sinä olet leipää. Sinä olet leipää. Mm. Ja nyt mä olen opiskellut jotain uusia. No. Kiitos, kiitos. Ja millaista se on, että tehtää keikka Lordin kanssa? No se on erittäin mukavaa, että ne on niin hirveitä kavereita. Niin se on mukavaa, että on tuommoisia pahoja poikia ympärillä, kun me ollaan niin kilttejä. Oh, ja tiedättekö, miltä he näyttävät ilman maskeja? Ei, mitä maskeja? Se ei ole maskeja. Okei, okay, hyvä tietää. Minkä on rankin asia, jonka olette tehneet kiertueella? Se jääkö nyt kertomatta kyllä se. Oh. Joo, ei se, ne on sellaisia juttuja, että kun ne tapahtuu, niin ne on jotenkin hienoja, mutta ei ne jälkeenpäin ole paras olla kyllä hiljaa. Okay. Joo. Ja Jonne, haluatko kertoa sitä? Tuomas vastasi aika tyhjentävästi tähän asiaan. Te voitte kokeilla sitä yhdessä myöhemmin. Niin. Okay, ja koska mä olen leipä. Niin. Joo, sä olet leipä. Niin. Me olemme leipä. Niin. Jos meistä tulee semmoinen hampurilainen. Mitä hampurilainen? Joo, myöhemmin. Silleen, että... joo, okei. No niin, poikki. Nyt mä ymmärrän. Okei, se kuulostaa tosi hyvältä. Niin. Ja, elämässä täytyy kokeilla kaikenlaista. Okei, kiitos. Tämä on tosi, tosi jännä. Ja mikä on huluin paikka, josta olette herätyneet kiertueella tai vapaa-ajalla? Lava. Entäs sinä? Sama homma kyllä. Se kun herää kesken keikan helvetinmoiseen meteliin, niin kyllä se on jotenkin pysäyttävä kokemus. Mä rakastan suomen kieltä tosi paljon ja mä tykän kovasti kierrosanoista. Ja mikä on ilkein tai herskein suomen kirosana, jonka tiedät? Ai, vaikea. Haluan opiskella jotain uusia tänään. Ai, niitä on niin paljon. Otana perkele helvetti vittu. Vittu? Mä tunnen tämän jo. Joo. Harmi. Niin. Tiedätkö jotain uusia? No en tiedä, meillä on paljon semmoisia kielikuvia kyllä, semmoisia niinku, jotka niinku jotenkin kiertäen kuvaa asioita, että se on mutta se on vaikea aina, kun ne on kaikki niin tilannekohtaisia, että ne, kun ne ottaa tällä lailla erikseen, niin ei ne sitten tunnu miltään, että se on enemmän se, että tilanteessa syntyvät asiat, niin ne on niinku tärkeitä suomalaisille. Okay. Joo. Näin. Ja kiitos sitten paljon kiitoksia Tuomas ja Jonne. Kiitos. Ja moi Music Interview Cornerista. No, hei.